ajateltiin, että me pitää siirtyä niin kuin mediumista premiumiin. Ja sitten palkattiin ulkolainen suunnittelija ja lähdettiin ihan eri periaatteella tekemään kuin aikaisemmin. Eli taso kaikilla osa-alueilla ja nyt alkaa olla tuotteet valmiit. Ensin tuli Flipperin sukupolvi, nyt on Bella, alkaa olla valmis. Pari mallia tulee vielä tämän vuoden loppuun, 16 ja sitten Aquadorkin on jo työn alla. Ja tämä nyt alkaa sitten seuraa samaa kuin autoalla, että venemäärä per brändi pienenee, mallit vähenee, mutta ne uudistuu nopeammin kuin aikaisemmin. Se kierto on tuommoinen, samanlainen vene on ehkä maksimissaan 4 vuotta, sitten se taas uudistuu. Mitkä on ne eväät, joilla tänään menestytään? Tekemällä malleja, veneitä, jotka herättää tunteita, fiiliksiä. Eli pitää tehdä parempia veneitä kuin aikaisemmin, paremmat ajo-ominaisuudet, parempi käytettävyys, parempi designi, mutta hinta ei saisi nostaa juurikaan siitä, mitä se on ollut aiemmin. Eli se on ollut venerakenteella aika vaikea yhtälö, kun pitää samaan hintaan tuottaa parempaa. Mikä on Bellan, Flipperin, Aquadorin tärkein malli teidän mielestä tällä hetkellä? Bellan puolella tulee olemaan kyllä nämä Bowriderit, eli siellä me halutaan olla lasikutuveneiden ykkönen, läpikuljettajat VR-veneet Pohjoismaissa. No sitten Flipperin puolella on DC-veneet ja siellä halutaan myöskin sama tilanne olla markkinajohtaja. Ja Aquadorin puolella on tällä hetkellä, ehkä voisi sanoa, että tuo 27 HTDC, niin niitä me tehdään vuositasolla noin 50 veneettä, mutta sitten se uusi tuleva mallisto, mikä nyt sitten lanseerataan tämän vuoden syksyllä, niin siitä me toivotaan läpilyöntiä kansainvälisen markkinoille.